No niin, hyvää huomenta kaikille ja tervetuloa lämpimästi tähän ensimmäiseen valtakunnalliseen kulttuurihyvinvointifoorumiin. Ja mukava nähdä teitä näin runsaslukuisesti täällä paikalla ja myös siellä etänä meillä on linjoilla ihmisiä mukana. Mun nimi on Anna-Mari Rosenlöf ja mä työskentelen erityisasiantuntijana Taikusydämessä. Ja me haluttiin Taiteen edistämiskeskuksen ja Turun kaupungin kanssa järjestää kulttuurihyvinvointialan ammattilaisia ja kulttuurihyvinvoinnista kiinnostuneita yhteen tuova tilaisuus. Ja me haluttiin syventyä täällä tämän alan ajankohtaisiin kehittämisteemoihin, lasten ja nuorten hyvinvointiin, kulttuurilähete- ja reseptimalleihin sekä kulttuurihyvinvointipalveluiden kehittämiseen ja kokemusasiantuntijuuteen. Eli tiivis päivä tulossa. Ja muutamia käytännön asioita tähän aamupäivän ohjelmaan liittyen. Meillä on tosiaan paikalla myös etäosallistujia ja tämä aamupäivän osuus tallennetaan. Me otetaan tämän tilaisuuden aikana valokuvia ja jos et halua näkyä kuvassa, voit vaikkapa minua nykästä hihasta tuossa tauolla tai lounaan aikaan tai tilaisuuden jälkeen, niin otetaan tämä huomioon sitten viestinnässä. Kysymyksiä ja kommentteja otetaan esitystä ja puheenvuorojen jälkeen ja meillä on myös sitten chattipäivystäjänä täällä Heli Koskinen Turusta. Ja noudatetaan turvallisemman tilan periaatteita, jotka näkyykin täällä edessä. Ja puhujia mä aina varoittelen sitten tämmöisellä pienellä muumitriangelin helähdyksellä aina sitten, kun alkaa puheaika tulla täyteen noin 5 minuuttia ennen esityksen loppua. Ja meille tämän foorumin tulee avaamaan Turun kaupungin puolesta Elina Rantanen, hyvinvoinnin apulaispormestari ja hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen lautakunnan puheenjohtaja. Tervetuloa Elina. Kiitos. No niin, hyvää huomenta arvoisa yleisö. Jokaisena päivänä pitäisi kuulla vähintään yksi kaunis laulu. Lukea hyvä runo, nähdä jokin oivallinen maalaus ja jos mahdollista, puhua muutamia järkeviä sanoja. Näin sanoi Johann Wolfgang von Goethe ja minä yritän nyt tätä viimeistä. Ja vaikka se muuten saattaa joskus olla hieman haastavaa, niin kuin aiheena on kulttuuri ja sen hyvinvointivaikutukset, niin sen järkevästi puhuminen ei tunnu ollenkaan haastavalta. Mä haluan toivottaa teidät lämpimästi tervetulleiksi Turkuun viettämään tätä valtakunnallista kulttuurihyvinvointifoorumia. Foorumin tavoitteena on, niin kuin äsken jo kuultiin, pohtia yhdessä sitä, miten kaikki ihmiset ja erityisesti ihmiset, jotka erityisesti hyötyisivät kulttuurin äärelle pääsystä, sen äärelle sitten pääsisivät. Miten me tuemme jokaisen lapsen kasvua itseilmaisuun ja kulttuurin nauttimiseen ja miten me pystymme ohjaamaan nuoria, työikäisiä ja ikäihmisiä kulttuurin pariin. Kun me puhutaan tästä, niin me puhutaan todella isoista asioista. Me puhutaan ihmisyyden ytimestä, itsenämme olemisesta, me puhutaan meidän ajatusten muotoilusta, mielemme hyvinvoinnista. Taiteella on erityinen kyky käsitellä haastavia asioita ja sitä, mikä meissä saattaa aiheuttaa pahoinvointia. Taiteen avulla me saamme sitä ehkäistyä ja purettua. Kulttuurin rooli hyvinvoinnilla voi olla erittäinkin merkittävä. Tiedämme esimerkiksi nuoria, jotka taide on pelastanut, tai yleisen totuuden kuorolaulajien muita pidemmästä eliniästä. On erityisen suuri ilo toivottaa teidät tervetulleiksi puhumaan näistä aiheista Turkuun. Kulttuuri tekee hyvää, me sanoimme vuonna 2011, kun Turku vietti kulttuuripääkaupunkivuottaan. Silloin tuo ajatus tuntui ainakin itsestäni uudelta, siitä ei oltu vielä kovasti ainakaan julkisesti keskusteltu. Mutta vuonna 2011 kulttuurihyvinvoinnista puhuttiin paljon. Kulttuuripääkaupunkivuoden toimiin kuuluivat muun muassa kulttuurireseptit, joita lääkärit kirjoittivat.
Ja vaikka tuo reseptien kirjoittelu päättyi tuohon vuoteen, niin ajattelu jäi. Ja 10 vuotta myöhemmin, pari vuotta sitten, kun kirjoitimme Turkuun ensimmäistä pormestariohjelmaa, se nostettiin jälleen kirkkaampaan valokeilaan, kun perustimme Turkuun kulttuurin kärkihankkeen ja aloimme valmistautua uuteen maailmanaikaan, eli aikaan, joka tänä vuonna alkoi, aikaan, jolloin sote-palvelut ovat siirtyneet kunnilta hyvinvointialueille, mutta kuntalaisten, kaupunkilaisten hyvinvointi on edelleen meidän kaupunkien tehtävä myös. No, nyt 2 vuotta myöhemmin olen todella ylpeä siitä, miten tämä kulttuurin kärkihanke ja kaikki sen ympärillä tapahtuva työ on lähtenyt Turussa lentoon. Meillä on täällä aivan fantastisia kulttuurin ammattilaisia, jotka ovat jo luoneet uusia rakenteita ja luomassa uusia rakenteita kulttuurin ja kulttuurihyvinvoinnin lisäämiseksi. Me olemme tehneet kulttuurilupauksen. Nyt on taiteen ja kulttuurin aika. Me olemme luvanneet muun muassa lisätä turkulaisten onnellisuutta kulttuurin avulla. Ja tätä ollaan tekemässä nyt esimerkiksi kulttuurilähetteen muodossa, jossa yhteistyötä tehdään neuvoloiden ja perhesosiaalityön kanssa pikkulapsiperheiden tavoittamiseksi. Tässä tulee erinomaisella tavalla esiin myös se, miten kulttuuri kuuluu jatkossa sekä kunnille että hyvinvointialueille. Mä osallistuin viime syksynä Taiken järjestämään kuntien kulttuuri-iltapäivään, ja siellä yhteinen konsensus oli, että meidän pitää yhdessä huolehtia, ettei kulttuuri jää vain kuntien vastuulle. Se kuuluu oleellisesti sekä ikäihmisten asumisen palveluihin, kotihoidon asiakkaille, lapsiperhetyöhön, sosiaalityöhön ja terveyden hoitamiseen. Ja siksi on tärkeää, että heti tässä hyvinvointialueiden toiminnan alussa me luomme yhteisiä toimintamalleja kulttuurihyvinvointiyhteistyössä. Ja tässä luonnollisestikin täytyy olla mukana kuntien ja hyvinvointialueen lisäksi myös kulttuurin tuottajat ja tekijät ja toki käyttäjät. Hyvät ystävät, me ollaan Turussa päätetty satsata kulttuuriin. Me valmistaudumme 800-vuotisjuhlavuoteemme, jota me vietetään vuonna 2029. Meillä on vuodesta 2011 vuoteen 2029 ulottuva jatkumo, jonka aikana me halutaan tehdä näkyväksi, minkälainen merkitys kulttuurilla on kaupungin elinvoimalle ja kaupunkilaisten hyvinvoinnille. Ja nämä tavoitteet ovat pitkälti samat. Tuohon viereen aukeava, kohta parin vuoden päästä aukeava uusi musiikkitalomme, vanhassa kaupungissa toimintaansa käynnistelevä taiteentalo, eilisessä kaupunginhallituksen kokouksessa päätetty ensimmäinen taidekaupungin osa Linnanniemeen sekä historian ja tulevaisuuden museon arkkitehtikilpailun käynnistys. Taiteen välitilamalli, oma kirjastotoiminta, lähiöihin vietävä taide, kulttuurin kummilapset-toimintamalli, teoshaut plus kaikki muu, mikä tapahtuu kulttuurin kentällä. Ne kaikki ovat meitä ihmisiä varten, jotta meillä olisi hyvä kaupunki, jossa asua, hyvä kaupunki, jossa käydä kylässä, jotta me ihmiset voitaisiin hyvin. Palaan vielä lopuksi noihin Goethen sanoihin. Muutaman järkevän sanan lisäksi jokaisessa hyvässä päivässä tulisi olla siis kaunis laulu, hyvä runo ja oivallinen maalaus. Pidän tuosta ajatuksesta kovasti. Sillä jottei meidän päivät olisi pelkästään kädestä suuhun elämistä, me tarvitsemme kulttuuria. Se tekee meille hyvää. Tervetuloa. Suuret kiitokset Elina tästä avauspuheenvuorosta. Ja tässä vielä teille tämä aamupäivän ohjelma näkyville. Ja seuraavaksi me voitaisikin toivottaa tänne oikein aplodien kanssa tervetulleeksi Laulusyli taidetuokion esiintyjät. Ja he ovat sairaala- ja hoivamuusikoita, monipuolisia musiikin ammattilaisia, Johanna Hartikainen, Tiia-Maria Björkman ja Sini Kunnala.
ja he järjestävät lauluhetkiä TYKSin yliopistollisen keskussairaalan vastasyntyneiden teho-osastolla. Toimintaa täällä sairaalassa tällainen perjantai-iltapäivisin ja tämä on ihan vapaaehtoista, mutta mukava jos teillä on sopiva hetki. Mun nimi on Johanna. Ja mä oon Pia-Maria. Ja kuka siellä se pikkuinen? Täällä on Toivo. Onnea paljon. Onneksi kiitos. Olkoon Toivo. Tässä on meillä tämmöinen esite tästä toiminnasta. Siellä on vähän laulujakin, jos olisi joku mieleinen paikka, mitä voitaisiin laulaa. Sopiiko sulle, että me istutaan tähän? Joo, vauvan lähellä. Joo, joo. Kiitos. Kiva. Kiitos. Löytyykö sieltä jotain tuttua? No, ihan. Laulakaa ihan mitä no, vaan joo, tulee mieleen. Joo, tutki rauhassa sitä esitettä, niin me sillä aikaa sitten. Tuliko nyt mieleen jotain sieltä meidän listasta, että mitä te olette ehkä kotona laulanut tai? No, mulla tuli mieleen semmoinen, kun Toivon isä on ruotsinkielinen. Että olisi mukava joku semmoinen ruotsinkielinen kehtolaulu tai lastenlaulu myös oppia. Niin täällä oli tämmöinen Trollmursvaksong. Joo, no, se on no niin, se me laulaan. Ihan niin kuin
toivoisi vähän reagoinnikin tuohon musiikkiin, että ainakaan hän ei pistänyt pahaksi. Et jopa ehkä rauhoittikin vähän tähän tuo sävel. Oliko siellä vielä jotakin? Jaksasitko? Jaksatko vielä? No siis joo, tosi mielellään, jos te vaan ehditte olla. Niin, joo, ei meillä ole kiirettä. Täältä tuli tämmöinen tuttu laulu, kun Lennä lennä leppäkerttu. Meillä on kotona laulettu sitä ja mun isoäiti on laulannut sitä meille, niin se voisi olla mukava. Ihana kuulla. Hei, Toivon äiti ehdotti tämmöistä kehtolaulua. Mitä jos tarjotaan semmoinen oikein iso laulusyli Toivolle? Tulkaa mukaan, jos laulu on tuttu. Ja tässä teemakeskustelussa me halutaan tutkia taiteilijoiden työtä lasten ja nuorten kanssa, erityisesti osana koulupäivää. Ja eri puolilla Suomea toimiikin taiteilijoita kouluissa, ei vain musiikin tai kuvataiteen opettajina, vaan myös osana koulupäivää erilaisissa rooleissa ja tehtävissä. Ja toivotankin tänne tervetulleeksi Venla Korjan, joka juontaa tämän keskustelun. Hän työskentelee läänintaiteilijana Taiteen edistämiskeskuksessa osana Taiken kulttuurihyvinvoinnin asiantuntijapalveluita. Ja sitten tähän keskusteluun osallistujat Satu Aalto, Jenni Honkamaa, Tanja Kuusela, Laura Sillanpää ja Panu Varstala. Ja keskustelun aikana täällä sitten pyörii myös muutamia valokuvia heidän työstään. Olkaapa hyvä. Kiitos. Tervetuloa. Mä voisin ottaa sulta sen toisen. Ja. Oikein hyvää huomenta kaikille. Mä olen Venla Korja, Taiteen edistämiskeskuksessa töissä läänintaiteilijana ja aivan mahtava saada
teidät kaikki tänne keskustelemaan taiteen tekemisestä kouluissa, ala- ja yläkouluissa. Ja myös sitten tämmöinen moniammatillinen näkökulma, mikä siinä sitten on, kun siellä kouluympäristössä työskennellään. Meillä on kaksi kapulamikkiä tuossa käytettävissä ja näin mennään. Mä en lue salaa tältä viestejä, vaan mä suhtailen vähän kelloa. Huomenta kaikille. Tehdään semmoinen pieni esittelykierros alkuun. Ja jos ystävällisesti kerrotte omin sanoin, että ketä te olette ja mikä se omaa taiteenlajia prokkis tässä niin kuin kouluympäristössä on, niin tehdään semmoinen alkukierros kaikille. Ole hyvä, Jenni. Tämä oli just tämä, kun meni tähän paikalle, niin mä olin, no niin, nyt mä joudun aloittamaan. Moi vaan kaikille, Jenni Honkamaa. Sori, ääni on kesäflunssa, niin olen parantumaan päin, mutta vielä nenä vähän tukossa. Eli mä teen siis töitä yhteisötaiteilijana ja projektikoordinaattorina semmoisessa repputiimihankkeessa, joka on semmoinen uusi pilottihanke. Se on tulevaisuuden sote-keskuksen, sit Varsinais-Suomen hyvinvointialue- ja kulttuurikärkihankkeen yhteinen hanke, niin siinä toimin. Hei kaikille, mun nimi on Panu Varstala, olen tanssija, koreografi, luokanopettaja, muusikko, TRE-ohjaaja, uusperheen isä. Porvoossa oli ennen korona-aikaa 21 syksyllä tämmöinen taidetuutor-pilotti, minkä käynnistin yhdessä kaupungin, Porvoon kaupungin ja Porvoon kaupungin, itse asiassa se kaupungin avustus vähän niin kuin jakautui kahtia, että se oli Porvoon opetustoimen puolelta ja sitten toinen puoli tuli kulttuuripalveluiden puolelta. Ja samanaikaisesti toimin taiteilija-apurahalla ja sitten työskentelin noin 4 tuntia viikossa. Että 2 tuntia tuli kulttuuripalveluiden puolelta ja 2 tuntia tuli opetustoimen puolelta. Ja tällä hetkellä tämä taidetuutor-projekti on hieman jäissä, koska omat taiteelliset työt ja korona-aika sen laittoi vähän tauolle ja nyt sitten mietitään, että laajennetaanko sitä vai mitä tehdään. Kiitos. Kiitos. Olen valokuvataiteilijana ja olen yksi Turun alakoulujen koulutaiteilijoista. Meitä toimii mun lisäksi sit myös 4 muuta ja on eri niin kuin taiteen aloilta. Avaanko tähän enemmän tässä kohtaa vai avaanko myöhemmin? Voit se vähän avatakin. Eli valokuvataiteilun lisäksi niin on sanataiteilija, sitten on sirkustaiteilija, kuvataiteilija ja teatteritaiteilija. Ja meillä on niin, että me toimitaan 10 niin kuin eri alakoulussa. Jokaisella meistä on 2 eri koulua. Kiitos. Moikka vaan. Mä olen Tanja Kuusela, nuoriso-ohjaaja Salon kaupungilla. Ja mä olen tosiaan meidän koulutaiteilija Laura Sillanpään työparina tuolla Hermannin yläkoulussa 2 päivänä viikossa. Moi, mulla on oma mikki. Mä olen Laura Sillanpää siis ja mä oon nukketeatteritaiteilija, klooni ja kirjoittaja. Mäkin haluaisin, mulle tuli sanoa, että mä haluan sanoa kanssa, että mä oon wannabe shamaani ja YH-äiti. Niin toi, joo, mutta siis tämän projektin yhteydessä niin on tosiaan Salon kaupungin palkkaamana koulutaiteilijana, joka on 1,5 vuoden projekti. Niin, siellä on Salon kaupunki vilkuttaa vai? Joo. Me ollaan Tanjan kanssa Hermannin yläkoulussa 1,5 vuotta ja mulla on 4 päivää viikossa siellä koulussa, eli siis iso osa ajasta, viikon työajasta menee siellä koulussa, mikä on silleen uusi pilottikokeilu, että miten tämä voisi toimia tällaisena, että pystyy taiteilijana olemaan siellä läsnä ja jotenkin oikeasti pääsee sisälle siihen koulun arkeen ja miten siellä toimitaan. Kyllä. Joo, ja tämä on siis valtion perintörahoilla rahoitettu hanke. Hyvä, kiitos. Mä teiltä vähän kyselin sitä ja nyt kysyn lisää, että kun te työskentelette taiteilijana omana, jota erityisesti nyt sitten vielä ehkä taiteilijoille, mutta kylläpä sitä Tanja sinullekin koskee. Mutta että kun te työskentelette
lasten ja nuorten kanssa, niin minkälaisia ominaisuuksia te näette, että siinä korostuu työskentelyssä lasten kanssa? Anna minä vaan. Kyky kohdata, olla läsnä, kuunnella. Kommunikaatiotaidot, tavallaan se moniammatillisuus ja erilaisten ihmisten kohtaaminen. Joustavuus ja tavallaan sen on kyky soveltaa asioita, olla siinä hetkessä läsnä, muuntaa suunnitelmia, kuunnella. Se on varmaan niin kuin isoimmat asiat, mitä tulee tässä. Kyllä. Ehkä mä menen sillä. Mennäänpä tässä niin kuin järjestyksessä. Nyt on mikki sulla. No mun mielestä siis mä en ole taiteilija, mä olen nuoriso-ohjaaja ja meidänhän siis työn suurin keino on just se kohtaaminen ja mun mielestä se on niin kuin ehkä se tärkein ja toki se semmoinen nyt tämä koulumaailma on ollut ihan uusi paikka, se arki ja aikataulu on siellä aika hektistä, niin myös se semmoinen joustavuus ja muuntautumiskyky vielä korostuu entisestään. Kyllä. Pieni vinkki, mutta pitäkää mikrofoni mahdollisimman lähellä. Mulla on kuuluva mikki, mutta oletan, että nämä kapulamikit saisi olla pikkusen lähemmänä. Yes. Okei, kokeillaan. Onko tämä nyt hyvällä? Nyt on oikein hyvällä. Mä lisäisin tuohon vielä, että sen parppapapamaisuuden, ja se koskee niinku ihan oikeastaan kaikkea. Et se on yhteisö, missä niinku kaikki ikään kuin niinku muodostaa semmoisen oman symbioosinsa. Ja sitten se koulutaiteilija, joka sinne niinku sitten ui sisään, niin muotoutuu milloin miksikin, mutta ei ainoastaan yksinään se koulutaiteilee, vaan se koko muukin yhteisö. Että yksinään siellä ei voi tehdä oikeastaan, siis pahin mitä voi tehdä on mennä sinne niin, että mä tuun nyt täältä ja mulla on X ja Y ja Z ideoita. Se ei tule toimimaan. Eli barbababa. Barbababa, joka niin kuulee, kuuntelee ja on niin kuin oikeasti aidosti läsnä myös. Ja. Mistä se kohtaaminen, mitä on kohtaaminen, mitä on vuorovaikutus? Jatkanko tätä? No, annetaan vaikka. Se on mitä milloinkin. Joo. Se on siinä hetkessä, mitä se sitten ikinä on. Et jatkuvasti pitää olla myöskin niinku huomaamassa ne pienet nyanssit. Ainahan se nyt ei tietysti kukaan onnistu siinä 100%, se nyt on selvä. Mutta se, että antaa tilaa ja aikaa ja ymmärtää, että se voi se kohtaaminen tulla missä vaan. Että sen ei tarvitse olla siellä koululuokassa tai välitunnilla. Se voi olla myös sen koulupäivän jälkeenkin. Mä törmään usein oppilaisiin niin, että niinku se iso asia, mikä on, niin se, että heidät huomioidaan myös sen koulun ulkopuolella. Että on se sitten bussi tai kauppa tai mikä ikinä. Eikä sen tarvitse olla iso asia, se on sellainen pieni hetki. Ja nimenomaan sitten tietysti myös niin, että ei mennä niin kuin, että jos selkeästi näyttää siltä, että ei haluta, että huomioidaan, niin silloin ei myöskään hyökätä ja huomioida. Vähän ikään kuin samaa, mitä laulusylissä, että pyydetään lupa tavallaan, jos ei ihan suoraan, niin aistitaan tai mitäs Panu tuumii. No mä ajattelen, että siihen kohtaamiseen liittyy oleellisesti se, että tunnistaa, miten itsellä menee. Siis millä jalalla herää, mihin on menossa ja mitä se itsessä aiheuttaa, kun saapuu kouluun tai oppilaitoksiin. Oli sitten kyseessä pienet lapset tai sitten nuoret. Siihen liittyy voimakas uteliaisuus, just mitä sanoitte, että pystyy ikään kuin elämään siinä hetkessä ja nähdä, jotenkin haistella sitä suuntaa, mihin se kohtaaminen vie sitä tilannetta. Kyky luopua omista suunnitelmista on hyvin oleellista. Ja sitten olla myös ikään kuin tietoisesti tasavertaisuuden äärellä, siis niin opettajien, rehtoreiden kuin lasten ja nuorten kanssa. Että se on niin kuin mun mielestä se kaiken ydin siinä, että näkee toisen ja uskaltaa katsoa silmiin tai olla siinä niin kuin turvallisena aikuisena, jotenkin heijastella semmoista lämpöä ja lempeyttä. Kiitos. Niin, ehkä haluaisin jatkaa tuosta, että mä ajattelen, että siellä kouluympäristössä, jos ei ole itse vaikka luokanopettajan roolissa, niin se mahdollistaa, se on vähän niin kuin lahja tietyllä tavalla olla turvallinen aikuinen ja niin kuin tutkia sitä, että millainen syntyykö tähän hierarkia, millainen auktoriteetti, tarviiko auktoriteettisuhdetta olla, voidaanko me vaan kohdata ihminen ihmisenä
lapsen tai nuoren kanssa. Ja sitten mä ajattelen kans, että tuohon kohtaamiseen ja läsnäoloon liittyy se, että kun työskennellään taiteen kanssa, niin se olemisen tapa laajenee niin kuin itsessään jo, joka tarjoaa mulle ja heille mahdollisesti uuden tavan olla olemassa, ilmaista itseään uudella tavalla, niin se niin kuin laajenee. Ja monesti mietin joskus vaikka erityisesti yläkoululaisten kanssa, että kun puuhataan jotain ja me ilmaistaan jollain tavalla kehollisesti tai kuvan tai äänen tai jonkun taiteen kautta itseämme, niin se ei heille ole välttämättä siellä koulumaailmassa itsestäänselvyys, jossa itsensä ilmaisu tapahtuu puhumalla tai kirjoittamalla. Sä voit ilmaista kaikkea itseäsi uudella tavalla. Niin me niin kuin, parhaassa tapauksessa mä ajattelen, että me tarjotaan semmoinen maailma niin kuin laajenee ja tervetuloa tänne. Jenni, kerro lisää tuosta wuu. Eli mitä sä käytännössä, mitä sä teet? Tai mitä sä teillä on eri vaiheissa teidän produktio tai projektit. Ja tiedän, että teillä on suunnitteluvaihe ja jotkut on jo siellä tavallaan hands on. Niin minkälaisia, mitä huomioita siitä niin kun sulla on tavallaan siitä, että sinä tulet taiteilijana johonkin työyhteisöön. Tai mitä sä ajattelet, mitä se työ on sitten nuorten kanssa? No, meidän repputiimihanke on niin kuin nytten suunnitteluvaiheessa. Me ollaan suunniteltu nyt toimintasuunnitelma ja suunnitellaan toimintasuunnitelman sisältöä. Eli suunnitellaan. Repputiimi koostuu siis 4 muusta sote-alan ammattilaisesta ja mä oon siellä yksin taiteilijana. Niin mä ajattelen, että no me ei olla vielä päästy siihen kouluympäristöön niin paljon ja syksyllä siellä ollaan todella paljon. Mutta mä ajattelen, että ylipäätänsä niin kun, taiteilijan vaikutus siihen ympäristöön on suuri. Mitä mä en itse ajatellutkaan, ihan vaan, niin kun, että miten tehdään töitä. Että et jos mulla on semmoinen olo, että mun selkä vähän kolottaa, mä oon siis tanssitaiteilija, niin mun selkä vähän kolottaa, voiko me mennä lattialle istuun tai makaamaan. Tai jos meillä on tauko, virallinen tauko, niin voiko tauko tarkoittaa jotain muuta kuin tavallaan sen työn tekemistä kahvin ääressä. Että voiko mä tunnustella sen työn tekemisen tapaa, mitä mun pitää saada aikaiseksi sen päivän aikana sen kautta, että on hereillä, että mikä mun oma kokemus on, mikä mun tunnekokemus on. Ja ehkä se, mä ajattelen, että mä yllätyin siitä tuossa hankkeessa, että kuinka erilainen tapa niin kuin ylipäätänsä on olla jossain työn tekemisen äärellä. Niin semmoisia ajatuksia. Keskustelussa sun kanssa niin tuli sellainen ajatus mieleen, että jos me oltaisiin oltu ilman näitä tuoleja tässä tänään, jos me oltaisiin istuttu lattialla tai kasassa tai whatever, mutta täytyy sanoa, että tietty rohkeus puuttui itseltä. Ja sitä mä mietin, että pääsettekö taiteilijoina testaamaan omaa rohkeutta tai tavallaan ehdottaa toisin katsomisen tapoja tai toisin olemisen tapoja. Onko se easyä? Onko se helppoa? No se on ja ei. Ja siltä väliltä ja ympäriltä. Siis että se vaihtelee koko ajan hyvinkin paljon. Että mä uskon vahvasti siihen, että jos me pyrkiin tai on niin kuin vilpittömästi läsnä ilman hyötynäkökulmia ohjaajana, aikuisena ja samalla niin kuin tunnistaa sen mahdollisuuksien maailman ja sitten on joku ikään kuin, te vois sanoa, siis semmoinen pankki, mistä tarjoaa harjoitteita tai tehtäviä tai jotain muuta, siis jotain konkreettista. Niin, sitten ikään kuin se mahdollisuuksien maailma on niin kuin mahdollista aueta. Porvoossa oli siis hyvä havainto siinä, että pohdittiin, mä oon siis koulutukseltani myös luokanopettaja, pohdittiin kollegojen kanssa, että millä tavalla taidetta olisi hyvä viedä niin kuin ammattitaiteilijoiden toimesta kouluihin. Ja keskeinen pointti siellä oli se, että jos koulut saa itse toivoa, että mitä erityissisältöjä sinne juuri siihen kouluun tai siihen luokkaan voidaan viedä, niin se oli niin kuin tosi hyvä lähtö.
Eli siellä oli jonkinlainen sisäinen motivaatio jo olemassa, ainakin niillä aikuisilla. Ja sitten kuulin myös, että opettajat oli jutelleet oppilaiden kanssa, että tämmöisiä mahdollisuuksia tällä Panu-taidetuutorilla on, mitäs me haluttaisiin. Ja sitä kautta niin kuin se lähtö oli jotenkin notkeampaa. Kyllä. Tuohon liittyen juurikin, että aika usein, siis mulla on aika erilaisia luokkia, että osa haluaa, että niin kuin mennään jonkun tietyn projektikaavan kautta tai osa jotain muuta, mutta tämä on myös just sitä, että missä opettaja tulee, että, niin, että voidaanko me kokeilla tällaista. Sitten mä oon, no totta kai voidaan, en ole ikinä aikaisemmin itsekään kokeillut, mutta katsotaan mihin me mennään yhdessä. Ja se on niin kuin mun mielestä yksi isoimpia asioita nimenomaan. Kyllä. Kerrotteko tässä välissä lyhyesti sitä konkreettista työtä, miten te työskentelette? Teillä on vähän erityyppisiä tapoja. Mä voin jatkaa siitä, mutta mä vielä kommentoisin tota myös sillä, että meillä oli Tanjan kanssa, kun me aloitettiin, me tiedetään, että meillä on 1,5 vuotta aikaa olla siellä yläkoulussa ja tosiaan työskennellä vaan yläkoululaisten kanssa, jolloin meillä on niin kuin lähtökohtaisesti porukka, joka ei ole välttämättä innostunut olemaan siellä koulussa tai tekemään kauheasti mitään, niin tavallaan sen kanssa, että se koko ympäristö on tosi monelle hankala edes olla, niin siinä vaiheessa, miten me lähdettiin sitä tekemään, oli sille, että me annettiin tämä kevät meille aikaa miettiä niitä toimintamuotoja, että miten me voidaan toimia siellä. Ja haluttiin tutustua koulun ympäristöön, opettajiin, siihen opettajahuoneeseen, koko siihen hierarkkiseen ja jotenkin just auktoriteetin ja tavallaan sääntöjen ja ohjeistamisen ja rajojen luomisen maailmaan. Ja sitten miettii sitä, että meidän halu oli se, että millä me saataisiin niiltä nuorilta niitä ideoita. Että me toteutettiin kyselyitä, pyrittiin kohtaamaan yksilöitä, saamaan niitä ideoita heiltä, että mitä he haluaisivat tehdä. Huomattiin myös haasteita siinä, että meiltä toivottiin, että Olli olisi kaikkien matikan opettaja ja kouluviikko olisi 4-päiväinen. Mikä ei ihan täysin vastaa tätä koulutaiteilijan, niin kuin, ikään kuin, mihin me voidaan vaikuttaa. Ja niin tavallaan siinä oltiin sen äärellä, mutta siltikin tavallaan se halu siitä, että siinä on joku sellainen, mitä voidaan tuoda, että te pääsette vaikuttaa siihen, että mitä täällä tehdään, koska varsinkin siellä yläkoulussa oikeasti sinne raahaudutaan niin kuin välillä varsinkin hyvinkin vastentahtoisesti, niin sitten se, että meidän kanssa voisi tehdä jotain sellaista, mitä ei ole pakko tehdä. Ja sekin, että jos me tehdään yhdessä jotain, niin ollaan niin kuin enenevässä määrin tunnusteltu myös Tanjan kanssa sitä, että meidän kanssa ei ole pakko tehdä. Että kun koulussa on niin paljon sitä, että jos joku saa vaikka valita sen, että mä en tee, niin mikä vapaus siinäkin, että me voidaan niin kuin tuoda sitä ton ikäisille erilaista olemisen mallia. Ja kyllä mä oon nyt testannut, mulla on siis sairaalaklooni historia ja on kokeilin tuossa koulun päättötilaisuudessa tällaista kouluklooneriaa. Niin musta tuntuu, että se sellainen kouluklooni niin kuin pelle yläasteella, jossa on niin paljon pelkoa ja häpeetä, minkä kanssa klooni voi työskennellä, niin se sellainen pelle, joka kehtaa tehdä asioita enemmän ja ikään kuin mennä sinne, missä ruoho on vihreämpää, niin sillä tavalla ehkä mallin antaminen, niin se voi joillekin olla. Joillekin se on ihan kauheata. Mä oon myös laulanut yläasteikäisille pimpeistä siellä. Niin se, ja se oli aika monelle liikaa. Tanja kuuli palautetta myöhemmin nuorisotilalla. mutta siis se, että voi ravistella. Voi heiluttaa ja sitten toisaalta taas voi kuunnella, eikä myöskään rikkoa sitten toisten. Ei halua niinku tulla osoittelemaan mitään tai sanomaan, että tälleen pitää tehdä, mutta vaan sanoa, että aikuisia on muunkinlaisia ja jotkut tykkää tanssia tsa-tsa-tsaata pöydällä nenäpäässä ja tämä on mun ammatti. Niin se on aika iso juttu. Se on aika iso juttu, kun on 13, 14, 15. Kyllä. Joo.
Niin, konkretia ollenkaan. Mutta siis me ollaan tuolla meidän mopokuvanäyttely. Meillä oli siis just sitä tavallaan, että mitä tehdään nuortenkaan. Nuoret halusivat mopomessot. Se oli me ollaan tehty töitä oppilaskunnan ja tukareitten kanssa, tukioppilaiden kanssa. Niin sitten se, että siellä on tapahtumia koulussa, erikoispäiviä tosi paljon. Hermannin koulun opettajat on niin kuin hillittömän hienoja ja aktiivisia siellä. Siellä tapahtuu paljon asioita, niin me ollaan haluttu ikään kuin tuoda lisää lihaa sinne jo olemassa oleviin juttuihin. Että heillä on joku juttu, mitä he järjestää, millä me voidaan tuoda lisää visuaalisuutta sinne, lisää elämää, eri tapoja tuoda ikään kuin taidesisältöä lisää niihin jo olemassa oleviin hetkiin. Koska me pystytään, kun me ollaan siellä enemmän, me pystytään integroitua siihen kouluarkeen. Ja siinä on jotain, mikä on musta kiinnostavaa. Kyllä. Että se taide pystyisi jotenkin niin kuin filtroitumaan sinne. Kyllä. Tekemisen tapoihin. Ja me tutkitaan, että millä tavalla me voitaisiin olla vielä enemmän siellä oppiaineissa. Ollaan järjestetty myös iltapäivätoimintaa, erilaisia kerhoja ja sitten toi Tanja sanoi jossain kohtaa hienosti sitä, että kun nuorisotilalle nuoret mankuu vaikka, että tehdään lettuja ja sitten kun on se lettuilta, niin kukaan ei tule paikalle. Niin tätä me ollaan myöskin, että hei, olisi ihanaa, että olisi teatterikerho, olisipa sellainen teatterikerho, sitten sinne tulee yksi tai kaksi ja jollain kerralla ei ketään. Niin tavallaan sen turhautumisen, sen yrittämisen, kokeilemisen, testaamisen, eri muotojen tunnustelun kanssa me ollaan tehty töitä. Kiitos. Satu, Turussa koulutaiteilijatoiminta on ollut vuodesta 15, jos muista oikein. Minkälaisia muotoja siihen on jo rakentunut näiden vuosien aikana? No, tämä on ensinnäkin hyvä kysymys, koska sitä on tehty tosiaan pitkään. Mm. Ja salissa istuu tälläkin hetkellä henkilö, joka sen on tänne tuonut niin sanotusti. Eli Leena Hiltunen, Turun kaupungin lastenkulttuurisuunnittelija, jonka kanssa sitten on myös tehneet tietysti niin kuin myös koulutaiteilijat yhteistyötä siinä pitkään. Ja tässä on vuosien varrella ollut useita eri taiteen aloja myös kouluissa, ja niitä on kouluja tullut myös lisää. Se kysymys siitä, että miten sitä, niin se on alusta asti ollut se ajatus, että se on integroitu sinne niihin tunteihin. Eli se on alakouluihin, ja se tunti saattaa olla, sen ei tarvitse olla, se voi olla kuvataidetta. Mm. Tämä on vieläkin vaikea sana mulle. Eli kuvista. Ja tai sitten se voi olla matematiikkaa tai musiikkia tai ympäristöoppia tai historiaa tai ihan mitä oikeastaan ikinä. Kyllä. Ja tämä on niinku tietysti niinku se, että kun te olette vasta aloittamassa, niin se on ihan eri asia. Niinku silloin kun mä oon hypännyt 2018, niin se on ollut mulle jo ihan todella paljon helpompaa silloin, koska mä en ole tullut mistään niinku mihinkään tyhjään, vaan mulle on tehty jo valmiiksi olemassa olevat, no raamit on vähän väärä sana, mutta semmoinen kuitenkin kehys, missä kyllä toimitaan. Että se on ollut tiedossa, että mitä koulutaide on myös niin kuin siellä kouluissa. Kyllä. Kuinka moni läsnä olevista on tietoinen, että on koulutaiteilijoita etukäteen? Huikea iso porukka. Olemme kyllä siis myös tänään Turussa, jossa sitä on tehty vuodesta 2015, että voin kysyä kotona Etelä-Pohjanmaalla, että kuinka moni siellä tietää. Panu, minkälaisia rakenteita sä taidetuutorina kehittelit? Taidetuutorin toiminta siinä on, tai oli, toivottavasti tulevaisuudessa myös on, kolme tämmöistä lähtötilannetta. Ensimmäinen oli samanaikaisopettajuus, missä mä menin tunnille, ja toiveiden mukaan tehtiin jotain. Monesti toive oli liittyen tanssitaiteeseen, että annoin yksinkertaisia esimerkkejä, että miten esimerkiksi tanssia voi lähestyä, vaikka ei olisi opettajalla tanssihistoriaa itsellä. Tämmöisiä yksinkertaisia kehollisia harjoitteita tekemällä yhtäkkiä on mahdollista, että niin kuin kaikki pystyy joraamaan erittäin kiinnostavalla tavalla hyvin nopeasti. Ja siellä yleensä täällä niin kuin samanaikaisopetuksen tilanteissa oli luokanopettaja, kiinnostuneet aineenopettajat mahdollisesti. Useasti oli myös rehtori mukana katsomassa, että minkälaista toimintaa tämä oli. Sitten toinen vaihtis oli tämmöisiä pienryhmätuokioita, joko niin, että valitut opiskelijat tai sitten jotenkin arvotut opiskelijat tulee. Ja sitten näiden opiskelijoiden kanssa tehtiin jotain, ja silloin se jotain muodostui siitä, että mitä ne opiskelijat
pieni ryhmä 4-6, 4-8 henkilöä, niin mitä he halusivat tehdä. Toinen vaihtoehto oli pienryhmä tuokio opettajille, siis kouluhenkilökunnalle. Näitä ei valitettavasti kerinnyt olemaan, koska silloin 22 keväällä rupesi korona jyllään niin paljon, että näitä peruttiin tosi paljon. Sitten kolmas vaihtoehto oli täydennyskoulutus koulun henkilökunnalle. Näitä kerkesi pitää jonkun verran ja monesti nämä liittyy työhyvinvointiin. Siis minkälaisia kehollisia keinoja, kehollisia menetelmiä on mahdollista tehdä arjen jaksamisen mahdollistamiseksi. Ja nämä oli erittäin palkitsevia. Eräskin rehtori laittoi viestiä seuraavana aamuna, että hän ei ole ikinä ollut opettajien kanssa näin jotenkin läsnä. No sitten yksi kuva. Meillä on tämmöinen Trash Heroes-projekti ollut vuodesta 2015. Ja sitten mä tarjosin taidetuutorina tätä Trash Heroes-projektin vierailua. Ja se oli kans tosi onnistunut. Siinä on siis idea, että ajellaan ympäri Suomea tämmöisillä tuunatuilla kuormapyörillä, missä aurinkoenergialla toimiva äänentoisto. Pysähdytään paikkoihin, kerätään roskat ja pidetään juhlat. Ja siis ideana tässä on, että millä tavalla ympäristöasioita voi tehdä sille, että ne on jotenkin nastoja. Siis tyyliin pistetään musa soimaan ja kerätään roskat ja sitten joraillaan. Ja tanssiasiat tapahtui silleen jännästi, että ne tapahtui vähän niin kuin vaivihkaa. Tai sitten jotkut opettajat toivoivat, että voisinko mä vetää jotain yksinkertaisia tanssiharjoitteita opiskelijoille tämän siivoustempauksen lomassa. Kyllä. Mä tartun tuohon vaivihkaa sanaan. Kuinka paljon te ajattelette, että sinä työssä joutuu tekemään, tai kuinka paljon kuvittelet sitten pian tai vertaat muihin tehtäviin, niin joutuu vaivihkaa tekemään? Tai muistan erään paneelissa istuvan henkilön sanovan kis-kis, että kuinka paljon siihen liittyy houkuttelua tai muuta siihen lasten tai nuorten kanssa työskentelemiseen, tai miksei aikuisten kanssakin. Missä on mikrofoni? Ensinnäkin erottaisin sen houkuttelun ja sen vaivihkaisuuden niin kuin toisistaan. Et ainakin omalla kohdalla se, että se toimii oikeastaan jatkuvasti semmoisen vähän niin kuin, että no, ajatellaan nyt vaikka sitä kuvistuntia tai esimerkkinä, niin se, että siellä on joku oppilas, joka on sitä mieltä, että mä en halua tehdä tätä, koska X, Y ja Z syitä. Ja sitten aika usein nousee myös tämä, että mä en osaa piirtää, mikä on edelleen sellainen niin kuin mantra, mitä mä haluan rikkoa. Mun on pakko pitää tähän väliin sellainen pieni palopuhe asiasta, koska se on se joka ikinen kerta, ja niitä tulee niin kuin lauseita ihan missä tahansa ikäluokassa ja missä tahansa niin kuin tilassa, ja sitten pidetään se hetki silleen, että nyt kaikki kuuntelee hetken aikaa, ja niin kuin, että se, että jokainen meistä osaa piirtää. Meillä on jokaisella taito niin kuin tuottaa erilaisia kuvia ja erilaisia tekstejä. Meillä on vaan oma tyylimme siihen, ja sitä tyyliä voi sitten tietysti aina kaikki hioa. Mutta se lähtökohta on se, että ihan jokainen osaa. Ja tämän, niin kun, nyt mä hieman harhauduin, mutta se vaivihkaisuus tulee siis siitä myös, että sellaisella tunnilla, missä nyt ollaan vaikka niin, että en halua, en osaa, en jotain, niin se, että viedä se johonkin sellaiseen, mikä sitä, niin kun, sitä kulloistakin henkilöä siinä tilanteessa kiinnostaa. Että se, että sitten haetaan sitä, että mikä on se tarttumapinta, mihin niin kun, mikä on se, mikä sua kiinnostaa. Ja aika usein se menee, että mä muistan sellaisia esimerkkejä, kun ollaan tehty jotain sarjakuvia tai muuta, ja sitten on ollut niin, että ei tässä tule mitään, ja tämä ei voisi vähempää, ja niin edelleen. Niin se, että kun sieltä on löytynyt se kiinnostuksen kohde, on se sitten niin kuin kakkaemoji tai mikä ikinä, niin se, että kyllä siitä saa sitten jo aikamoisen tarinan. Ja sitten on tehty myös niin, että siinä vaiheessa on se toinen, mitä mä niin kuin, että ikinä mikään ei ole piloilla. Siitä tulee vaan sitten jotain vähän erityyppistä. Ja tämän kohdan niin kuin kanssa se, että sieltä usein, niin kuin, että just no, mahtavia hetkiä, kun pääsee siihen tarttumaan ennen kuin se paperi on rytyssä ja se lähtee sinne roskikseen, vaan se, että mitä sille voi muuta tehdä. Et edelleen sarjakuvaan liittyvä esimerkki, joka tuli nyt mieleen, niin oppilas oli lähtenyt tosi innoissaan tekemään sitä. Sillä oli monta ruutua siinä ja sitten sillä lailla jossain vaiheessa niin kuin into lopahti. Ja sitten hän oli sitä mieltä, että ei tässä tule mitään niin kuin, ja tämä menee roskiin. Ja sitten just ehdin siihen ennen, että niin, että no, okei, että sulla on nyt tämän verran tästä tarinaa, otetaanpa sakset, mitä niillä voisi tehdä. Ja sitten se tulikin valmiiksi. Ei tarvitse täyttää niitä kaikkia ruutuja.
ei ole pakko. Kyllä. Mä ajattelen nuorisotyötä myös, tai nuorisotyössä silleen, että se on niinku ajatus siementen kylvämistä. Mm. Että se siemen kylvetään, osa siemenistä itää, osa ei, ja sitten sitä hedelmää saatetaan, niinku, se hedelmä tulee joskus vuosien päästä. Ja mun mielestä tämä sama ajatus sopii myös tähän niinku koulutaiteeseen, että niitä ajatuksia ja ideoita annetaan sinne ja niille nuorille, ja sitten se saattaa jäädä tuonne jonnekin itämää, ja sitten vuosien päästä tajuaa, että hei hitsi, että mä kokeilin silloin tämmöistä yläkoulussa, että se ajatus jäi tuonne, ja että kaiken ei tarvitse olla valmista heti. Mun mielestä se on myös semmoinen hyvä ajatus. Mikä se taiteen voima tällässä työskentelyssä on? Joko teillä moniammatillisena työparina tai muuten? Mitä te ajattelette, mitä te toivotte? Mitä sinne jää sinne kouluun? Tai mikä on taiteen voima? Miksi? Pieni kysymys. No mun mielestä taiteen voima on siinä, että se voi mullistaa maailman. Mm. Voi tulla vallankumous tyyli, että kaikki muuttuu. Tai sitten ei, että siis että kaikki on mahdollista. Kyllä mulla on niin kuin merkittävimpiä palautteita taidetuutorina toimimisen aikana on ollut se just tämä rehtorin seuraavan päiväinen viesti, että hän ei ole ikinä ollut kollegoiden kanssa näin jotenkin, ikään kuin yhteisissä löylyissä. Ja sitten yhden oppilaan äiti laittoi mulle viestiä, että sä taisit olla meidän tyttären luokalla käymässä. Mm. Tytär ei ole kauheasti viihtynyt koulussa ja sitten hän sanoi, että tämä oli paras päivä ikinä. Siis tyyli, että sillä yhden ihmisen kohtaamisella on tosi paljon merkitystä. Ja se heijastelee, se voi olla siis lopun iänä niin kuin tosi merkittävä asia. Ja sitten se heijastelee perheeseen, heijastelee lähipiiriä ja niin edespäin. Että kyllä mä laitan niinku tosi paljon panoksia siihen ikään kuin henkilökohtaiseen kohtaamiseen, jos on mahdollista. Tästä me ollaankin puhuttu, että mikä se on, että kun kohdataan joko yksilönä ja sitten milloin kohdataan niinku isompaa porukkaa ja missä tavallaan se fokus on. Tuleeko teillä tästä ajatuksia siitä, että yksilön tai ryhmän kohtaamisesta? Niin. Meillä hankkeessa tuli aika iso shifti tavallaan. Siis shifti, mulla tulee suomi-englanti, eli vaihdos. Mm. Kun tulin itse mukaan siinä vaiheessa hankkeeseen erinäisistä syistä, sote-tiimi oli tehnyt todella paljon yksilötyötä. Sitten tuli minä. Ja sitten tuli olosuhteet ja kaikki, ja sitten tuli se kysymys, että hetkonen, että onko tämä yksilötyö nyt tämä tavallaan, mihin me pyritään vaikuttamaan, tai onko yksilö riittävä, ja sitten tuli tämä ajatus hyvinvoivasta yhteisöstä, ja sitten siirryttiin niin kuin luokkakeskeiseen, tai että luokkiin erityisesti oppilaskeskeiseen vaikutukseen, eli mä näen sen niin kuin potentiaalin valtavana, että taide on osa sitä muun sote-alan vaikuttamista. Me pyritään siis, meillä on nyt, nämä on hypoteeseja, toivottavasti tapahtuu nämä asiat, mutta meillä on repputiimissä semmoiset paketit, reppupaketteja, jotka alakoululaiset voi opettaa tilata luokkaan, niin ne pyrkii edistämään muun muassa vuorovaikutustaitoja tai tunnetaitoja tai arkitaitoja. Taide on niin kuin, ei ainoastaan keino ja menetelmä, vaan taide on niin kuin myös tapa olla esimerkiksi vuorovaikutuksessa. Sitten mä tuuttaan, että jotta se ei olisi aina vaan se niin kuin keino. Niin tavallaan toivon, että siinä käy nimenomaan niin, että se edistää kaikkien kohtaamista, sen luokan ja sen koko kouluympäristön vaikuttamista, mutta sitten pakko sanoa vielä jotenkin tälleen pilottityyppinä tuolla sote-tyyppien kanssa, että toivoisin, että tällaisia hankkeita tulisikin jatkossa. Taiteella on ihan valtava potentiaali vaikuttaa esimerkiksi sote-alalle, joka on kuitenkin aika kaukana, niin toivon sellaista vaikutusta myös. Kyllä. Mm. Kerro vaan. Eli tuolla nyt pyörii tällä hetkellä noita tekstiosioita, mutta siellä on myös niitä kuvia ja tähän liittyen niin kuin
se, että tehdään yksilö ja ryhmä, niin aika usein pyrin siihen, että pystytään tekemään niin, että se oppilas saa ensinnäkin tehdä myös niin kuin yksittäisenä henkilönä, koska se on aika tärkeää, että hänet huomioidaan myös niin kuin yksilönä, väittäisin näin. Ja sitten se, että se tuodaan niin kuin sellaiseksi se kokonaisuus niin, että se on sitten kuitenkin sen luokan yhteinen. Tässä tapauksessa nämä on ollut nyt niin, että on ollut viisi luokkaa, jotka on sitten niin kuin ensin, me ollaan koulun ulkopuolella kuvattu niin, että he on, me ollaan ensin käyty läpi, niin kuin, tai olen ensin kertonut heille, että millaisia eri kuvakulmia ja muuta, ja sitten toki kun sanoo, että me ollaan kuvattu, niin me mitään olla kuvattu, vaan he ovat kuvanneet. Ja sen jälkeen jokainen on käynyt läpi niitä kuvaamiaan otoksia ja valinnut niistä sitten kaksi mieluisintaan. Et siinä on käyty sitten myös tällaista niin kuin editointia ja aika lailla kaikkea mahdollista muutakin läpi, jonka jälkeen on sitten mietitty sitä, että mitä ne kaksi kuvaa voisi olla niin kuin nimiltään. Ja sitten tässä on tehty myös niin, että koska usein tulee se paine siitä, että mä en halua, että tämä tulee yksinään julki mihinkään ja muuta. Ja näistä on nyt tietysti myös poistettu kaikkien oppilaiden nimet ihan niin kuin muistakin syistä. Mutta se, että he on tehneet yhteisen yksittäisen, niin kuin ensin kuvanneet yksin, sitten siitä on tehty niin kuin yhteinen teos, jonka he on kaikki saaneet miettiä niin kuin yhdessä, että miten he niin kuin haluaa sen esille. Sen takia tuolla on viisi eri ripustustakin. Ja sitten tekstit, mitkä on ollut sellaisia, että mikä sun kuvan tai teoksen nimi on, mikä aiheuttaa aina pienen sellaisen, että ei täällä ole mitään nimeä, mikä on teos ja mitä kaikkea. Niin se, että kun se saa vähän aikaa sitä miettiä ja sitten kun kerrotaan, että ne kaikki yhdistetään, että ei ole mitään sellaista, että tämä jää sun oman nimen alle tai mitään, vaan se on yksi yhteinen, niin tämä on ehkä se, että mihin itse ainakin niinku jotenkin haluaa kiinnittää huomioon, että se on sekä yksilö että ryhmä. Kyllä. Joo. Jossain vaiheessa niin kuin itse huomasi, että alkoi luoda sellaisia paineita, että pitäisi pystyä vaikuttamaan tällä tuntimäärällä, mitä siellä on, mahdollisimman nopeasti, mahdollisimman isoon määrään, jotenkin tavoittaa isoja ryhmiä. Ja sitten kuitenkin käytännön siinä työssä tuntuu, että just ne yksittäiset kohtaamiset jollekin yhdelle nuorelle. Ja sitten vielä se, tavallaan se nöyryys taiteilijana siinä, että se kohtaamisen tärkeys saattaa olla jotenkin sitä, tai taidetta tai sen taidetuotoksen jotenkin lopputulosta tärkeämpää. Et siinä varsinkin, mitä me ollaan niin kuin Tanjan kanssa tehdään työtä, niin koko aikaa tasapainotellaan siinä nuorisotyön ja taiteen välimaastossa. Ja siinä, että kyllä, niin kuin, kyllä mua kosketti ihan hirveästi tuossa, kun me oltiin, oli Vuohensaaripäivä. Ja me ollaan joidenkin tällaisten vähän yksinäisten tai kiusattujen tai yksinään olevien, koska niitä tuollaisessa 550 oppilaan koulussa, niin niitähän on siellä, niitä, ketkä on yksinään joka välitunti. Niin se, että me ollaan voitu tarjota, että meillä on joku yksi välitunti edes päivässä, jolloin voi tulla meidän kanssa pelaamaan uunoa tai piirtämään. Niin sitten joku mun sisäinen taiteilijani on silleen, että täällä mä pelaan tätä uunoa nyt päivät pitkät. Ja sitten se, että se saattaa olla ihan helkutin tärkeetä, että siellä on se joku aikuinen, ja joka tarjoaa sitten samalla, että välillä voidaan leikata jotain, piirtää, maalata, tehdä jotain ilmaisutaidollisia harjoitteita. Mutta tavallaan se tasapainon löytäminen siinä, että mikä on tärkeetä. Ja sitten Vuohensaaripäivästä, niin kun me ei tehty mitään erikoisen taiteellista yhden oppilaan kanssa, jolla on just tällainen, että hänellä ei ole kavereita välituntisiin, hän seisoo aika yksin siellä. Hän olisi varmaan ollut sen koko päivän myös yksin, mutta hän sanoi, että me oltiinkin yhtäkkiä siellä. Ja ikään kuin oltiin niitä turvallisia aikuisia, oltiin niitä, joilla on aikaa, joilla ei ollut mitään järkättävää, säädettävää muuta, jotka ei arvostele, jotka vaan on siellä, jotka tarjoaa jotain toisenlaista olemisen tapaa ja mallia. Niin sitten kun hän sanoi päivän päästä, että oli ihan tosi kiva päivä, niin jotenkin ne ihan vaan yksittäiset, että sillä on jollekin oppilaalle merkitystä. Ja se, että me voidaan sillä meidän herkkyydellä, mikä varmasti niin kuin jokaisella taiteilijalla, jokaisella ihmisellä on, me kaikki tehdään kuitenkin taidetta, mutta sitten vielä, että on taiteilijana niitä eri keinoja ja metodeja, joiden kanssa voidaan tehdä töitä. Koska kyllä mulle ainakin taide loppuviimein se on olemisen tapa. Se on mun mielestä jopa kaikkien ihmisten olemisen tapa, mutta se, että kuinka yhteydessä me ollaan siihen, että miten iso merkitys taiteen eri muodoilla meille on,
niin se riippuu siitä. Ja se on aika surullista huomattu tuolla yläasteella, että jo ne 13-vuotiaat on päättänyt sen, että taide ei kiinnosta mua. Niin siinä määrin se, että mitä koulutaiteilijat voi tehdä alakouluissa on tosi tärkeää. Musta olisi hienoa, että meitä olisi enemmän myös yläkouluissa. Mutta sitten se, että kun sinne yläkouluun tulee jengiä, jotka ei esiin normaali kuvataideopetuksen tai perusopetuksen piirissä ole oppinut leikkaa saksilla. Et meillä on siis 14-vuotiaat, jotka ei osaa leikkaa saksilla tai pitää kynää kunnolla kädessä, koska jengi ei enää opi edes kaunokirjoittaa. Niin me ollaan tavallaan sellaista ihan konkreettista haasteita edessä. Tai sitten liike, miten vieraantuneet me ollaan meidän kehoista. Miten, niin kun, miten luonnollista on liikkuu, miten luonnollista on tanssia. Ja sitten se, että et me ei vaan enää olla yhteydessä siihen, niin kaikki se, mitä me voidaan tuoda sinne niille nuorille, edes pienet siemenet, niin kuin Tanja sanoi, ja siinä täytyy laittaa sitä rimaa alemmas koko aikaa ja ajatella, että ei tarvitse niin kuin saada puutarhaa pystyyn, mutta et muutama siemen maahan ja jotain taimia. Kyllä. Satu, haluatko kertoa siitä digitaalisuuden ja analogian välistä tai yhteydestä lyhyesti? Mitä muista? Olennainen on myös se, että mä haluan yhdistää siinä tekemisessä, on se sitten mitä tahansa, niin se, että siellä on sitä digitaalisuutta, mutta on ehdottomasti analogiaa myös. Eli aika paljon käytetään, jos tehdään animaatioita esimerkiksi, niin tehdään se ihan niin kuin paperianimaationa tai sitten paha animaationa. Eli se alku on aina jossain sellaisessa käsillä tekemisessä. Samoin saksia nimenomaan pyritään käyttämään mahdollisimman paljon. Ja sitten nämä... Tietysti niin kuin se, että miksi tähän on valikoitunut nyt nämä kuvat, johtuu ihan siitä, että niihin, kun ne on ollut esillä aikaisemmin, niin niihin mä uskalsin, että ne mä voin tuoda tänne. Mutta et se tekeminenhän on ihan tosi paljon kaikkea muutakin. Et missään nimessä me ei tehdä niin kuin yhdessä, tai kun se voi olla niin, kuin niin, että halutaan tehdä pidempi projekti, josta päädytään tähän, tai se voi olla, että se on yksittäinen tunti, jolla tehdään jotain, tarvitaan vaikka sitä mavoiluvahaa niin kuin johonkin matemaattiseen asiaan tai mitä ikinä. Miksi se analogia digitaalisuuden, miksi? Mitä sä ajattelet? Miksi se on tärkeää? Se on mähän olen niinku henkilökohtaisesti nyt lähes luddiitti, mutta se, että mä vastustin pitkään älypuhelimia ja kaikkea mahdollista muuta, nythän mä en pärjää sen kanssa tai niinku ilman sitä lainkaan, koska se on mulle työväline. Että sitä kautta mä siirrän kaikki mahdolliset niin kuin animaatiot ja muut ja toimin siinä välikappaleena oppilaiden ja opettajan välissä myös tällä tavalla. Mutta mä pidän siitä, että me oikeasti tehdään siis käsillä, koska se, että se tekeminen, niin kuin, mä opin niin kuin tekemällä itse. Ja mä opin myös niin, kuin niin että mähän kirjoitan, mä oon edelleen se tyyppi, jolla on paperia ihan älytön määrä ympäri kaikkia mahdollisia niin kuin paikkoja. Myös niin kuin on se työkone niin kuin sitten missä tahansa, niin se on vuorattu semmoisella pienillä postit-lapuilla, joka voi olla hirvitys useimmille ihmisille. Mutta siis se, että sillä on merkitystä, että se muisti ja se, että kun mitä me tehdään, että jos se, tai näin mä ajattelen, että jos se tehdään käsin, niin se jää jotenkin paremmin mieleen kuin se, että jos me niin kuin tehdään kaikki, ihan kaikki sitten taas sillä niin kuin pädillä tai muulla. Jotka siis on hyviä myös, en niin kuin mitenkään. Niin, tästä syystä molemmat. Mä yhdistän. Mitä Panu, sä juteltiin sun kanssa, niin vähän kertasit sitä tai avasit niitä ajatuksia, että mihin tavallaan mihin tarpeisiin, tai miten nuoret voi ja mihin tarpeisiin se niin kuin taidetoiminta vastaa, oli esimerkiksi korona-aika ja muuta. No tuossa tulikin jo puheeksi tämä kehollisuus, että jos ajatellaan, että korona-aika 2-3 vuotta jatkuu edelleen tietyllä tapaa, Ukrainan tilanne, sota mukaan lukien, niin me kaikki ollaan tilkan varautuneempia tai vireystila on helposti koholla. Ja taide on oiva asia liittyen, mikä vaikuttaa vireystilaan. Ja kehollisuus, tanssi, musa. Ne menee suoraan ytimiin, jonnekin siis sellaisiin tilanteisiin tai tapahtumiin, minne sanat ei välttämättä pääse. Ja liike, käsillä tekeminen, ikään kuin antaa aivoille ehdotuksen, että voi keskittyä johonkin muuhun kuin mielen myllerryksiin tai voimakkaisiin tunnetiloihin, niin se ikään kuin huomiopisteen siirtäminen johonkin tarkkaan, joko niin kuin omassa kehossa tekemisen kautta havainnointi, niin se vaikutus on merkittävä.
tämän lisäksi haluaisin niin kuin liputtaa sen taiteen itsessä tai sen itseisarvon merkitystä, että sen taiteen tekeminen on oleellista ja jokaisen olisi hyvä löytää se oma keino, olit sitten aikuinen tai lapsi, nuori, varttuneempi. Ei sillä ole niin kuin väliä, että kun sulla on keino, mitä kautta sä tutkit niin kuin itseä ja maailmaa, niin sitä kautta on mahdollisuus niin kuin ymmärtää kanssakulkijoita paremmin. Kyllä. Nyt olisi mahdollisuus yleisökysymyksiin myös. Ja Pilvi sieltä ainakin nosti ekana kättä. Terve, Pilvi Kuitukulttuurikeskus Piiposta. Mä oon tehnyt muistiinpanoja ja mulla on aika monta kommenttia. Ihan mahtavaa. Ihana kuunnella ensinnäkin niin kuin, meidän alan, teidän niin kuin koulutaiteen ja yhteisötaiteen ammattilaisia. Ja nyt mä oon parisikymmentä vuotta itse johtanut meidän alan ammattilaisia tekemään tätä työtä. Ja se tavallaan se hahmo tai muoto tai kuva tästä työstä on niin kuin kirkastunut tämän se viimeisen 10 vuoden aikana ihan huimasti. Ihan mielettömän hienoa kuunnella teitä. Ihan vähän liikutunkin. Enkä ihan vähäkään. Niin, mulla on täällä ensinnäkin mä sanon ääneen semmoisen, että teille varmaan kaikille, ehkä täällä kaikille on tuttu se uteliasluokkahanke 2018, joka opetus- ja kulttuuriministeriö toteutti, jossa Niilomäki-instituutti teki tätä aivotutkimusta liittyen tähän koulutaiteen merkitykseen ja millä tavalla se siellä koululuokassa vaikuttaa. Mutta jos ei ole, niin lastenkulttuuri.fi-sivustolta löytyy se raportti. Ja siellä varmaan Leinakin on ollut meidän Hiltuselleen, joka mainittiin, niin mukana gameissä. Ja kyllä, me ollaan samalla rivillä, moi Leena, niin oltiinkin. Semmoinen ehkä niin kuin yhtä aikaa kommentti ja kysymys teille, tai ensinnäkin mä niin kuin rakastuin tuohon kuvaan, missä oli se välkkätaide, missä oli niin, kuin niin selkeä rakenne, että välitunnilla, ruokatunnilla, minä päivinä, että yhtä aikaa niin kuin kunnioittaa sitä koulun toimintarakennetta, sinne uida niin kuin niihin tyhjiin kohtiin ja löytää niitä koko ajan joustavasti, niin se näkyy jo niin kuin kaikessa tässä, mitä kuvissa oli ja mitä te puhuitte. Ja sitten mun niin kuin tavallaan kommenttikysymys on, että mitä te ajattelette sen koulutaiteilijan autonomisesta roolista, koska mä nyt mulla on vastaus siinä päässä, mutta mielellään kuulisin teidänkin ajatuksia siitä, että kuinka tärkeä on pitää etäisyys siihen opettamisrakenteeseen ja opettamistoimintatapoihin ja pitää se havainnoinnin ja reagoinnin mahdollisuus ja millä tavalla se tavallaan tapahtuu siellä. Te kuvasitte niitä sellaisia yksittäisiä hetkiä just sitä retkeä, missä ei tarvitse, niin kuin, teille ei ole annettu mitään roolia, vaan te otatte sen rooli, mikä siellä leijuu ilmassa, missä se tyhjä tila on. Mutta millä tavalla se toteutuu teille? Onko tullut niin kuin haasteita myös siinä, että onko ollut niin kuin rajanylityksiä, hankaluuksia muun henkilöstön kanssa esimerkiksi? Miten säilytätte taiteilijan autonomian tai oliko se tiivistettynä? Mä koen ehkä enemmän just sen koulun hierarkkisuuden tai sen ihan sen, miltä se luokka näyttää. Et jos sinne luokkaan menee, niin jollei halua ottaa sitä kuvataideopettajaa tai ilmaisutaidon opettaja positiota siellä, niin miten pitää rikkoa se luokkatila? Siis ihan niin kuin, miten se on rakennettu? Se on rakennettu silleen, että kaikki on yhteen suuntaan ja yksi seisoo siellä edessä. Niin siitä mun mielestä, mä oon kokenut sen tilan ja sen jotenkin ihan fyysisen koulun fyysisen tilan, että millaisia tiloja me ollaan rakennettu, missä meidän lapset ja nuoret opiskelee, niin se on kulmikasta, se on niin kuin ahdas paikka olla. Ja sitten kyllä mä pyrin edelleen siihen, että jos nuoret sanoo opettaja, niin mä sanon Laura. Että mä en ole opettajana täällä, että mulla on se eri asema, että siinä määrin. Mutta en koe, että meillä olisi ollut niin kuin muun henkilökunnan kanssa mitään kahnausta tai vaikeutta
Et on siinä tietenkin sellaista, että vaikka kun me haluttiin välkkätaidetta, niin osa meistä haluttaisiin, että meillä olisi oma tila. Koulussa ei ole tiloja tarpeeksi. Me ei ole löydetty sellaista tilaa, joka olisi meidän tila, mikä olisi ihan mahtavaa, että meillä olisi niin kuin koulutaidetila, jonne saisi tulla ja meidät löytäisi sieltä. Mutta koulun tila, jotka on hyvin yli käytössä, niin ei salli sitä. Niin sitten se, että jos me oltaisiin haluttu, että välkkätaide on sisällä, niin kahnaus olisi ollut hyvin nopeasti läsnä, koska opettajat haluavat oppilaat ulos. Niin siinä määrin just sen niin kuin niiden rajojen ja sääntöjen kuuntelu siellä. Ja mä oon sellainen elämäntapa kapinallinen, joka ei aina ymmärrä, että minkä tähden kaikkeen nyt pitäisi mennä sinne ulos, vaikka mä tajuan sen, että 550 oppilaan koulussa on pakko olla näitä. Mutta tavallaan se sellainen sisäinen, että mä en aina ihan tajua näitä rajoja ja näitä, niin sen tyyppistä. Mutta siis lähtökohtaisesti ja pääsääntöisesti tosi hyvää yhteistyötä opettajien kanssa, jotka on ollut innostuneita ja kiinnostuneita, ja myös kuraattorin, psykologin. Mun mielestä nekin tavallaan muut työntekijät, ketä siellä koulussa on, niin ne on ihan tosi mahtavia työkavereita, yhdessä tekemisen tovereita. Kyllä. Oliko siellä? Mä mietin, menisin Panulta vaan tähän lisää, että onko sulla niin kuin opettajataustaisena, taiteilijana tähän joku, miten sä näet, että miten se balanssi säilyy opettajuuden ja taiteilija-ammatin välillä, tai mitä taiteilijan tulisi ottaa huomioon tai muuta tämmöisiä. Iso kysymys. No mä en välttämättä ole niin kuin ajatellut kauheasti sitä, että mä ehkä enemmänkin pyrin siihen, että tosi paljon olen kiinnostunut ihmisistä ja tosi paljon laitan niin kuin huomiotani siihen, että ketä mä kohtaan. Ja sitten mun ammattitaito niin opettajana kuin sitten taiteilijana, se on niin kuin käytettävissä. Ne ei niin kuin kumpikaan sulje toisiaan pois. Ja sitten mä niin kuin ajattelen paljon sitä, että jos on kiinnostus herännyt sille mahdolliselle luokalle tai opiskelijalle, opettajalle, etenkin, että jos ne on saaneet siis vaikuttaa siihen, että mitä he multa toivovat, ja sitten katsotaan yhdessä, että mihin se menee, niin silloin välillä mä oon tyyliin aika yksityishenkilö, perheen isä, puhutaan hyvinkin monenlaisista asioista, ja välillä mä oon snadisti auktoriteetti tietyissä paikoissa, jos pitää saada ihmisiä liikkumaan jonnekin. Ja sitten usein olen ammattitaiteilija, joka tuo sitä taiteen sisältöä mun osaamisalueeni puolelta esiin. Hyvä, kiitos. Siellä oli. Joo. Täällä ylhäällä oli. Ja sit, no joo. Ah, sori. Ole hyvä. Anteeksi, mä kiitos. Liisa-Maria Lilja Viherlampi Turun ammattikorkeakoulun taideakatemiasta ja jotenkin kehittäjänäkökulmasta, kun katselen ja kuuntelen, ensinnäkin lämmin kiitos, suuri kiitos teidän valtavan arvokkaasta työstä ja Leenalle tämän käynnistämisestä. Tässähän on niin kuin tämmöinen paradigmatason muutos menossa tässä niin kuin moniammatillisessa yhteistyössä koulumaailmassa. Ja toivottavasti sama myöskin sote-puolella. Ja haluaisin vaan, tämä ei ole kysymys, mutta ehkä kommentti ja kannustus siihen, että niin kuin viestinnällisesti, että tämä viestiä kehittäjän rooli on hyvin tärkeä. Ja se, että miten tämä teidänkin tekemä arvokas työ ja tavallaan kaikki nämä eri tasot, eri kehittämisen näkökulmat, mitkä tähän liittyy, mitä tapahtuu, kun taiteilija on mukana kouluyhteisössä, niin ne todella ansaitsisi niin kuin sitä viestinnällistä näkyvyyttä, esiintuloa, takomista siinä kohtaa, kun rauta on kuuma. Että kuinka paljon me saadaan päivittää lukea lehdistä uutisia nuorten pahoinvoinnista ja yksittäisistä nuorista, jotka tekee pahaa. Sitten te kerrotte yksittäisistä nuorista, jotka elää, kokee hyvää ja varmasti myös vaikuttaa hyvää. Mm. Eli tähän niin kuin viestinnälliseen rohkeuteen, ei mun varmaan teitä tarvitse siihen erikseen rohkaista, mutta ehkä heitän tämän pallon niin kuin meille kaikille. Eli tähän ollaan rohkeita näissä niin kuin paradigman muutoksissa, ne on isoja juttuja, vaatii aikaa, mutta jos ei viesti mene eteenpäin, niin ei muutostakaan tapahdu. Tuohon nopea kommentti, siis
Porvoon kaupunki kirjoitti kaupungin uuteen strategiaansa ammattitaiteilijoiden vierailut kouluissa. Seuraava. Mikä oli siis hämmentävää. Se tapahtui tämän niin kuin reilun puolen vuoden vierailun aikana. Ja nyt siitä seurauksena on niin kuin ajatuksia laajennusideasta, taidetuutorin laajennusideasta, että mä oon ollut yhteydessä Porvoon seudun musiikkiopistoon, kuvataidekouluun, yhteen tanssiopistoon, että onko mahdollista näin, että ammattitaiteilijoita voisi vierailla eri alueilta enemmän kouluissa heidän toiveidensa mukaisesti. Ja sitten yhtä lailla siis se, että mitä Paula Tuovisen vielä nykyisen taikenjohtajan kanssa ollaan keskusteltu, että onko mahdollista toimia niin tulevaisuudessa, siis utopia, että esimerkiksi taike rahoittaa tämmöisen koulutaiteilijan taidetuutorin osittain ja osa rahoituksesta tulee kunnalta, osa rahoituksesta tulee sitten vaikka niin kuin musiikkiopiston tai yksityisen tanssikoulun puolelta. Siis että on monta kanavaa, mitä kautta sitä rahaa haetaan. Ja sitten vaikka mun tapauksessa, että jos mä olisin vaikka niin kuin ikään kuin taiteilijapalkalla taike rahoittamana toimisin kouluissa, oppilaitoksissa niin kuin kunnan työntekijänä osittain ja sitten osittain toimisin niin kuin ammattitaiteilijana tehden omia taiteellisia töitä, niin että onko tämmöinen visio mahdollista tulevaisuudessa? Kiitos. Joo, tämä oli tosi ihanaa. Hyvää huomenta kaikille. Mä oon tosiaan Astilan Pia Terveyden ja hyvinvoinnin laitokselta ja olen kuunnellut teidän tätä keskustelua ja peukutan kaikille puheenvuoroille. Ja se on tosi tärkeää. Meillä on tässä tulevaisuuden sote-keskusohjelmassa nyt kulttuurihyvinvointi nostettu varsinkin täällä Varsinais-Suomessa esille hyvin vahvasti. Ja jotenkin mä näen nyt, miten Liikin tuosta nosti äsken esille, että viestinnän ja markkinoinnin niin kuin paikka on nyt ollut jo monta vuotta kulttuurihyvinvoinnin näkökulmasta, mutta jotenkin mä näkisin, että jos ajatellaan tätä sosiaali- ja terveydenhuollon näkökulmaa ja kulttuurihyvinvoinnin yhteistyötä, niin se olisi tosi tärkeää ja onkin. Mä tiedän sen, että te teette sitä jo kentällä, kun te olette päässyt tekemään sitä omaa työtä sinne eri yksiköihin, niin kuin tuoda esille sitä kulttuurihyvinvoinnin vaikuttavuutta ja niin kuin kerroit, että miten yksi oppilas oli niin kuin pelastanut päivän, tai hänen päivänsä oli pelastunut, kun olit ollut hänen kanssa yhteydessä, niin se on niin kuin tosi tärkeää, että nämä on niin kuin pieniä onnistumisia, mutta niiden kauttahan me saadaan sitten iso joki tulvimaan oikeastaan lähivuosia aikana, ja varmaan nytkin, jos osataan jo nyt tällä hetkellä, että jotenkin niin kuin, mä peräänkuulutan semmoista kulttuurin ja hyvinvoinnin niin kuin yhteistyötä ja semmoista niin kuin jotenkin semmoista parityöskentelyä, että se on tärkeää, että kun sinne kouluun mennään, niin tosiaan niin kertoa tästä omasta työstä ja kaikki ymmärtää, koska tämä moniammatillisuus, niin kuin puhutaan nyt tässä hyvinvointialueiden kehittämisessä, on tämä sote-integraatio, eli tätä SO ja TE yhteistyötä kehitetty ja kehitetään edelleen seuraavat vuodet, niin se on tärkeää, että me viedään niin kuin sinne semmoista, te olette niin kuin pilotteja tavallaan siellä organisaatioissa ja viette sit sitä, mutta niinhän te varmaan teettekin. Ja sitten se viestintä tosiaan, että semmoinen positiivisen kautta vie eteenpäin vieminen, niin se on tosi tärkeää. Koska jos ei tunne toisen toimintaa, niin sitten saattaa niitä ennakkoluuloja niin kuin lähteä kulkemaan. Mutta tosi tärkeää työtä teette ja jotenkin mä koen, että me kaikki voidaan niin kuin tähän vaikuttaa lähivuosien aikana ja olla jo vaikutettukin lähivuodet. Että hienoa, kun kiitos. Olemme täällä ja voimme verkostoitua. Kiitos. Tuolla vielä muuta. Joo. Hetkinen siellä ja sitten pilviä. Sitten mulla on pieni, mä toivoisin, että me heitään vielä. Mitä täällä? Joo,
kiitoksia Mari Aholainen, kulttuuripäällikkö Jyväskylän kaupungista, ja kiitos kyllä tosi hyvästä paneelista, että kerrankin keskustellaan ja annetaan aikaa sille keskustelulle riittävästi, että se kyllä näkyy tässä keskustelun laadussakin. Tosi hienoa kuulla, on monta asiaa kirjannut tässä jo ylös. Sellainen ihan kysymys tuli mieleen, niin kun puhutaan tästä moniammatillisesta yhteistyöstä koulussa ja viitattiin koulupsykologeihin, kuraattoreihin ja koko siihen todella niin kuin suureen määrään muita työntekijöitä, jotka työskentelee sitten siellä lasten ja nuorten hyväksi. Se on tosi suuri määrä, kun otetaan huomioon, mitä niin kuin opettajien lisäksi, mitä siellä tällä hetkellä on, niin miten jotenkin nämä teidän kokemukset ja työ ja vaikuttavuus, niin millä tavalla te saatte jotenkin niin kuin sidottua sen siihen kouluarkeen niin, että se koituu sen yhteisön ja niiden lasten ja nuorten hyväksi sitten niin kuin pitemmässä juoksussa? Tuollainen pieni kysymys. Mä jotenkin ajattelisin ainakin itse niin, että se on siis just mitä äsken sanoit, että kaikilla ihmisillä, jotka siellä on, niin on se roolinsa. Ja se toimii semmoisena yhtenä isona symbioosina. Että kaikki siitä, mitä siellä niin kuin kukakin tekee, niin kuin vaikuttaa kaikkeen. Että jos nyt ajattelee yksittäistä, niin se, että ehkä mun mielestä, kun multa tullaan usein, no nykyään ei onneksi enää niin usein, mutta on tultu kysymään, että voiko näitä, mitä ollaan nyt tehty tällä tunnilla, niin käyttää myöhemminkin, niin totta kai voi. Se on sitä varten, että niin kuin mikä ikinä se idea, mitä ollaan, niin varsinkin erityisesti, jos on yhdessä tehty ja vaikka ei oltaisikaan yhdessä tehty, niin kaikki, mitä sieltä koulutaiteilijalta tulee, niin on sitä varten, että se jää sinne elämään niihin rakenteisiin. No tässä on ollut vähän niin kuin vastaavaa, että vierailujen jälkeen on ollut puhetta opettajakollegoiden kanssa siitä, että millä tavalla tätä toimintaa voisi kehittää, niin voimakkaasti on noussut esille etenkin niin kuin opettajien kouluhenkilökunnan täydennyskoulutus. Oli sitten laji mikä hyvänsä liittyen vaikka tanssin opetukseen tai jotain muuta. Ja sitten toinen, mikä tuli mieleen, Porvoon. Menee vähän aiheen ohi, mutta sanon lyhyesti. Porvoossa eräällä koululla kävin vierailulla ja sitten olin yhteydessä tai satuin juttelemaan koulupsykologin kanssa, mikä käynnisti siis yhtäkkiä tämmöisen kehollisen menetelmän pilottikokeilun Porvoon ysiluokkalaisille. Siis tyyli, että arjen keskustelu saattaa viedä jonnekin, mikä taas aukaisee jotain. Jos me ollaan jotenkin kiinnostuneita ja uteliaita siitä, että mitä ollaan tekemässä yhteisen hyvän eteen. Ja yhtäkkiä tämä kehollisen menetelmän kokeilu kiinnosti Jyväskylän yliopistoa. Ja siellä tutkijat teki semmoisen opiskelijoiden kanssa lyhyen tutkimuksen tai vähän niin kuin epävirallisen tutkimuksen, kun aikataulu oli niin tiukka, niin virallista yliopistotutkimusta ei pystynyt tekemään. Mutta ne oli kiinnostuneita heti siitä, että millä tavalla joku kehollinen menetelmä voisi niin kuin edesauttaa yläkoululaisten oppilaiden hyvinvointia, arjessa jaksamista. Yes, kiitos. Vielä yksi kysymys ehditään kuulemaan. No. Pikana sanon vaan sen, että mä sanon tuohon äskeiseen, nostaisin tuon Tanjan roolin siinä, että on nuoriso-ohjaajat yläkouluissa, että siis niitä nyt Salossa on niin kuin on joissakin kouluissa on, mut siis se, että niin kuin heidän ammattitaitoaan ja sitä kykyään tuoda myös niin kuin harrastustoimintaa ja sitten sitä tosiaan, että se taiteilija mitä se tekee, että se jäisi sinne. Kyllä. Niin on se sitten nuoriso-ohjaajille tai opettajille, tai että ikään kuin inspiraatiota ja tekemisen muotoja ja tapoja eri tavoin. Hyvä, kiitos. Mun täytyy olla tosi nopea. Moikka, mä oon Suvi, Salon kaupungin kulttuurituottaja, ja toinen hattu päässä on parinkymmenen vuoden tausta yhteisötaiteilijana. Mutta mä halusin sanoa Tanjalle ja Lauralle siitä, että tai ylipäänsä niin kuin taiteilijan työ, miten niin kuin eriskummallista se edelleen on. Et ennen kuin me saatiin palkattu koulutaiteilija, meillä oli ylitettävänä opetusjohtaja, jolla oli ollut yksi huono kokemus taiteilijan työskentelyssä koulussa.
Ja sitten toinen oli niin kuin rehtori, joka oli silleen, että hän ei ole niin kuin kuvitellutkaan haastattelujen jälkeen, että taiteilija pystyisi tekemään tällaista työtä. Ja sitten just mietin sitä viestimistä, että ylipäänsä me tiedetään toistemme työnkuvista ja tehtävistä ihan hirveän vähän. Oli kyse niin kuin mistä alasta tahansa. Me ollaan mun työparin Sinin kanssa, joka on lastenkulttuurin tuottaja, niin otettu käyttöön tällainen vuosikirje, jossa me kerrataan niin kuin kaikki meidän työtehtävät ja prokkikset, mitä me ollaan kohdattu. Ja se on tavallaan sellainen lempeä tapa viestiä niin kuin tosi monille eri lukijoille, ja oli se poliittisia päättäjiä tai mitä tahansa, niin mitä me oikeasti tehdään. Ja se on avannut tosi paljon silmiä. Sillä on ollut vaikutus myös siihen, että me ollaan saatu meidän budjettiin nostettua ja näin. Niin, nyt mä annan sun kommentti. Joo, tämmönen vaan niin kuin epämääräinen höpinä. Koska mun aivot toimii PowerPointissa ja Excelissä, niin mä laskin, että jos Suomessa on 2039 peruskoulua viime vuoden lopulla ollut, niin jos me jaettaisiin, olisi puolikkaat koulutaiteilijat jokaisessa koulussa, se maksaisi 43 miljoonaa noin, jos se kuukausipalkka olisi 2800 euroa, niin voitaisiko hakea sellaista hanketta, että Suomen kaikissa kouluissa olisi koulutaiteilija 3 vuotta ja siihen liittyisi laajahkoa tutkimusta, eurooppalainen hanke, Annis, tehdäänkö semmoinen, niin, että mitä muutosta tapahtuisi, olisi aika kiinnostavaa. Mä luulen, että olemme tulleet nyt tämän tien päähän, no ei. Jokaisesta taiteilijasta varmasti löydätte lisäinfoa ja tästä projektista, ja mä uskallan luvata teidän puolesta, että voi kysyä tuossa kahvilla tai tauolla lisää. Ja sitten mä annan Annikselle kohta puheenvuoron, mutta mä toivon, että vaikka me mennään kohta tauolle, niin he, jotka malttavat, niin voivat jäädä tähän, ja Panu, vetäisit meille jonkun liikkeellisen lyhyen harjoitteen. Sovitaanko näin, että jos vedetään, niin sitten vedetään. Vedetät kaikki. Se ei on pakko tehdä, mutta vedetään. Joo. Ei lähetä tästä ja sitten osaa jäämään. Se on totta. Joo, hyvä. Tämä kuulostaa erittäin hyvälle, koska me ollaan istuttu jo sen verran kauan. Tehdään pieni liike ja meillä on tauko sitten sen jälkeen 10.40 jatkamme. Ja WC:t löytyy tuolta aulan toisesta päästä sieltä oikealta ja pyritään olemaan tässä sitten takaisin 10.40. Kiitos keskustelijoille paljon. Okei, lähtee seuraavalla tavalla. Maailman paras tanssiliike menee näin. Koukista polvet, ojenna polvet, se on siinä. Taikatemppu. Maailman paras tanssiliike, maailman yksinkertaisin asia. Kaikki osaa, jos pystyy jalkoja liikuttaa. Ja sitten jos on jostain syystä vaikka pystyy vain istumaan tai makaamaan, niin sitten toinen on, että nyökyttelee. Yes. Ja maailman paras tanssiliike jatkuu, mikä lapsille toimii. Astutaan toiselle jalalla viereen, sivulle ja toiselle jalalla viereen. Ja sitten sama homma takaisin. Sitten katutanssikielestä tämä on two step. Ja sitten voi vähän bounceailla näin. Yes. Loistavaa. Tästä keksii monenlaisia variaatioita. Vapaat kädet. Sieltä lähti hienosti. Okei. Sitten mennään nykytanssin maailmaan. Kapellimestariharjoitus. Sun tehtävä on soittaa sun luita. Luiden soittaminen lähtee varpaista. Jokaisella luulla on oma stemma, oma sointi, oma väri. Samalla kun liikutat varpaita, kantapäät liikkuu, nilkat liikkuu, polvet liikkuu. Mennään ylöspäin, polvet voi nousta ilmaan, piirtää ympyrän, kaaren, pisteen, lantio, lonkka aukeaa tai menee kiinni, oikea vasen. Samalla kun keskityt, niin mieti, katsotko alaspäin vai eteenpäin vai sivuille. Häntäluu, millä tavalla häntäluu liikkuu tilassa? Eteen, taakse, ylös, sivuille. Loistavaa. Rintalasta menee eteen, sivuille, taakse. Kirjoittaa vaikka oman nimen rintalastalla vaakatasossa tai pystyt. Jes, hieno.
Varpaat jatkaa, häntäluu jatkaa, rintalasta jatkaa, olkapäät, kyynärpäät, ranteet, sormet. Näin. Kaula, niska, pää, korvat. Kaikki jatkaa. Sitten sun liike jaksottuu. Kuvittele, että puhut lauseita. Tulee lause, pieni pysähdyspilkku, huutomerkki ja sitten se lause jatkaa. Tulee piste, huutomerkki ja joku asia kiinnostaa ja on vähän nopeampi. Kapellimestari jorailee. Sitten se kapellimestari näkee vieressä olevia kapellimestareita. Voi pölliä toisilta liikkeitä, keskustella. Ja vaihtaa toiseen vieressä olevaan kapellimestariin. Näkee, millä tavalla hän liikkuu. Ehkä kommentoi. Sitten kaikki on sairaan hitaita kapellimestareita. Sisäinen hurino. Muina tai chi master osasta. Kaikki on sairaan nopeita. Kepeä, nopea. Luut liikkuu. Ja tiedoksi kaikille, hymy keventää millisekunneissa jostain jotain. Ja kaikki pysähtyy ja antaa isot aplodit. Kiitos.